Vedä mut suojaan näiltä myrskyiltä pinnan alle. Sen sun innan. Vedä mut pinnan alle. Siihen voi myös lisää sanoja, jos se rytmittää sitä paremmin. Anno. Kokeillaan jotain. Pinnan alle selvis sunkaan ilman happea. Joo. Vois ehkä vielä kerran vetää. Mä kuuntelen sen. Sä oot leima! Niin, avaat jonnekin puolelle välillä. Mulla niinku tästä tulee se, että mä en tiedä musiikista yhtään mitään. Mä en tiedä yhtään mitään termistä. Mä en saa kuvailla yhtään. Mä oon silleen, jonnekin teetkö sinne puolelle. Tääl on liika katseit. Vedä mut pinnan alle. Siinä on, nyt ollaan todella lähellä. Ollaan todella lähellä. Nyt ollaan. Joo. Et se sunkaan vaan. Soitko vielä kerran? Joo. Liikaa katseit. Ei ookaan liikaa happea. Ei oo liian vähän happea. Liikaa katseit. Ilman happea. Sun idistä, sun idistä. Sun idistä. Tääl on liikaa katseit. Ei ehkä vieläkään tarpeeksi. Ei se ehkä vieläkään venynyt oikein. Tääl on liikaa katseit. Juu. Tääl on liikaa katseit. Näin. Koska nyt siihen tulee sit niinku, pysty soittaa. Jep. Joo, koska nyt kun siihen tulee semmonen pieni tauko, niin nyt se vähän niinku erottaa sen. Joo. Siitä mä en tiedä, kuulostaako se hyvältä tai niinku, että onko tässä niinku... Tai niinku, mä en tiedä, että onko mä niinku... Mä tiedä mitä mä teen. En mä tiedä mitä mä teen. Ei mitään ajua. Jotka niinku käsien heiluttelua ja narujen vetelyä enää. Mutta kyllä ottaa silleen... Sitä on ehkä hyvä biisi silleen jättää vähän hautumaan ja sitten niinku... Joo. Tää on hautunut mulla semmosen 3 kuukautta. 2 kuukautta. Joo, ei ihan niin kauan. Lähinnä se niinku ehkä pari päivää, vaikka viikkoa. Vittu ees. Ai vittu, autotune Sara, let's go. This ihan you gotta hear this shit. Tää on ihan törkeä. Mikä autotune Sara? Tää on mun adlib-raita, missä on ihan siis niinku sairas autotune meidän menossa. Niin siis... Vittu, ai että mä tykkään tästä, ai että. Joo, eikö? Jep. Nyt se on niin hyvä! Jep. Menisikö kautta yhtään? Vittu tää on hyvä. Jep, vittu ihan siis sairaan hyvä. Ai että. Just tippu laita yli. Ai että. Ai että. Let's go. Mitä tapahtuu? Oot sä äsken tullut vedellä jollain? Ja kaikki omistuu. Eli oot niinku viikossa. Ei nyt naura. Oli sillä tiukalla, otin sillä laajemmalla ja... Muut vähän kirkkaammalla, mutta... Mikä suoli? Ei se sille kuvannut oikeesti. Mitä? Aikaisemmin niinku... Söde peittää, niin Valtteri ei enää ollenkaan, mä en tiedä onko niinku välttämättä myöskään, että kaikki näkyy. Ultra NPC. Tossa ei kyllä kertaa niin, sitten kun näkyy vaan Eemeli, niin joo, idea tulee jokseenkin niinku selväksi. Niin, tossa ei näy tarpeeksi. Ei näy tarpeeksi, koska nyt pitäisi olla mun mielestä keskitetty, että Sara on niinku keskellä. Joo, se meni kyllä vähän yli tossa. Oikeesti, miksi mä Eli sun pitää vaan kääntyä enemmän niinku, että näkyy. No on, Se oli kun mä yritin pitää sua siinä. Ootas. Kumpi toi nyt tuli? Nyt näyttää Louki ihan vampyyriltä tässä, nää värit tulee silleen. Eikö näytä? No vähän joo, vähän joo. Ja musiikki. Ja musiikki. Kun minä en tiedä, koska se musiikki pitää ottaa päälle ilman, että minulle sanotaan. Joo, ettei paljon muutakaan. Ja silleen, että sä ois niinku ihan keskellä tuota oviaukkoa, kun sä menet sinne takaisin. Niinku ihan keskellä. Onko nyt hassua, jos mä sitten häviän täältä niinku kesken kaiken? Sua ei näe varmaan missään. Niin, no joo, niin ryppäämään. Nyt. Siis... Jos sua siirretään niinku vaikka tähän toimiksi se paremmin, tai tähän kulmaan tai jotain. Kamera. Nyt jos mä oon tässä. Onko mun mittauskamera Se ei edes kyllä? kokonaan sanan tai se käy kun turvaista.
Yes, bitch-kamera. Harmi kun mulla on tää pieni linssi. Joo. Just tolleen. Äijällä on oikeesti isompi linssi. Tää on just niin perus kamera trash-talkia kuin voi olla. niin. Niin sulla on kylmä. Bullshit kamera. Toi Britgegert. Ja mennä. Vedä mut suojan näiltä myrskyiltä. Miks lähin sun luota, tää on mun syytä. Tää on liikaa katseita. Vedä mut pinnan alle. Tehdään tänään jotain vitun tyhmää. Kuvataan Mix-biisille promoja, mutta se ei ole mulle välttämättä kovinkaan mieluisaa kaikissa vaiheissa. Tämä on niinku arvostettavaa heittäytymistä. Kiitos ja toivotaan, että se maksaa joku päivä, että ei ole internetjalanjälkeä pistetty paskaksi ihan huvin vuoksi, vaan että tästä voisi joku päivä jotakin saada aikaa oikeesti. Hyviä. Vittu, että jännittää tuo vetteen meno. Se on kyllä ihan brutaalista. Tää on ollut... Tää meni meitä ei jännittää yhtään. Niin ja sitten miettikääpä se, että mä teen tää ja sitten mä saan 500 näyttökertaa TikTokiin. Ja kaikki poistuu ekan 3 sekuntin aikana. Ei oo vörtti. Sitten ei oo vörtti. Ai saatana, kohta niinku ihan tämmösen ajan päästä mun pitäis molskahtaa tonne vitun järveen ja tuolla ei varmasti oo monta astetta lämmintä, että ahistanut tää koko aamu vittu. Hyi saatana. Mä ette tiedä paljonko mun syke on tällä hetkellä. No niin, ootko valmis? Ollaanko me kaikki valmiita? 3, 2, 1, käy! Emeli! Emeli! Älä perkele mene sinne! Mitä? Älä mene sinne! Mun pitikin lähteä naamaan piirretty tussilähteen, miksi? Mun vähän särkee muistot 0,000 tärkeä, miksi? Mun pitikin lähteä naamaan piirretty tussilähteen, miksi? Mun vähän särkee muistot 0,000 tärkeä, miksi? Oh my god! Ja 3, 2, 1 nyt. Mun pitikin lähteä naamaan piirretty miksi? Mun pitikin lähteä naamaan piirretty tussilähteen, miksi? Mun päähän särkee muistot 0,2 tärkeä, miksi? Mun pitikin lähteä naamaan. Jes. Mä oon siis niinku tapellut tällaisen yhden biisin kanssa about siis yli vuoden. Ja tää biisi on ollut tosi niinku, se on ollut vaan jotenkin mid. Se on tosi niinku puuttunut jotain, mutta nyt musta tuntuu, että mä oon vihdoin niinku löytänyt sen niinku oikean tavan tehdä tää kappale. Aikaisemmin tää biisi on kuulostunut esimerkiksi tältä. Ei olla mitään, mut oot silti mulle kaikki illalla jonkun muun vieres kelaan. En tiedä onks se sä vai joku uusen halu mitään. Mut nyt mä tiedän. Ja tää menee jotenkin about näin. Herättäis vuosia myöhemmin, unohuttais kahdestaan, sulahduttais synteesiin. Mitä vaan tee, asiat on niinku oli eilenkin. Spillaa sun tee, mä kyl menee ooteles vastausta meileihin. Me ei olla teinei, miks pidät yllä sun pelejäsi. On ollut täs ennenkin, sano mitä mietitte ja selkeet siitä. Näyttö blokkaa, nähdäänkö koskaan?
Seuraavaksi lavalla perässä apuvoimia. Ei pistä meli, pistää siellä. Meillä on tulossa uusi biisi. Te opitte ne sanat ihan just nyt. Mikä meillä on päivä lähtee? Siin mennään vaan bileeksi, miksi? Mun pitikin lähtee taamaan biisi. Tussilla lähtee miksi? Mun päähän särkee. Miksi? Mun pitikin lähtee taamaan biisi. Tussilla lähtee miksi? Mun päähän särkee. Äätos jälkeen ei aina mun kortilla koni sai läppyy. Itsellini kortilla toinen näyttää aina lähtisen toumilla. Tuntuu et oltaan heitti poomilla. Tussilla lähtee miksi? Mun päähän särkee. Muistot ollattu kaikuusvalvaa. Nopele mies, on nopele mies. Ilmeisesti nopele mies. Saas paisi, en ottaa vain samanlaisia. Ja on kopioita, aina suut kotihoitaa. Kuulta mitään en haluu, joten on rehellinen. Et tuu olemaan parempi kuin edellinen. Koska tää viimeisen kaikki energia on kertavia. Mitä se menee? Kertavia! Suoraan tuntuu, alenetut seurassa joka muuta kuin nopele mies. Nopele mies. Oti on sunkaan, se on kurlaa, ei mitään sunkaa vaan. Nopele mies, on nopele mies. Ylpeästi nopele mies. Kiitos kaikesta. 5 minuuttia, monella tiskillä, eko siellä, valtarta mulle juoda. Tuli reikitori koppiin ja reikitori lähtee vittuun täällä. Olen yliajalle. Ja saadaan turpaa, me saadaan laskuja kaikille. Pakko sanoa, että nyt on aika rauhallinen olo. Käytiin äsken tuossa ton Saran kanssa tekemässä soundcheckia. Laulettiin puolet siitä uudesta biisistä. Kuka vala? Sammui! Joo, monessakin paikassa. Katovil kuvin lähellä sua päästä satoi kilsoi väliin. Voisin päästöiseen kävellään, mut huomenna taas velvoittein. Joiten voi vältellä sun viestit on kun lääkettä niiden. Vaikutus kaikkoo, näyttö blokkaa kokemasta. Mitä haitee asiat on niinku oli eilenkin. Spillaa sun teemä, kylmenee oteles vastausta meileihin. Soitoo yhteyttä, löytää keskellä harmautta. Kiipinöivää varausta, katso sitä mä haettaa. Yksin vaellaan, pidä huole. Sun meileihin. Kiitos! Sara Kortelasen kanssa. Sara tulee tänne. Kiitos. Aplodit Saralle. Tän kappaleen nimi on Seireeni. Ja tämä on myös julkaistu tänään. Haaksin tossa. Mä kaipaisin vaatetta ja ääntäsi. Semmosen vaikea suunnistaa. En enää esittäni tunnistaa. Tää aika vieri tunnista toiseen. Ootko sä oikee? Sua ja meitä pystytään. Miks näin sun luottaa on mun syytä? Ei voi sattua mitään pahaa, jos tarttuu sun käteen. Minä olen. Minä olen. Kiitos. Kiitos Sara Kortelainen. Aivan sairaan.
mutta se on tosi vaikea kirjoittaa. Ja sen nimi on silleen ympärillä täällä aina kaikkia julisteita. Ja käykää katsomassa, miten se kirjoitetaan ja mikä Spotify ja kuunnelkaa niitä biisejä. JB! Joo, niitä on tuolla julisteissa. Siellä on niinku Polo plus Rehtori plus JB. Sillä lähtee. Tää seuraava biisi julkaistaan toivottavasti ensi vuonna. Sua ikuisuuteen odottaisi. Kokonaisi. Onko sokee? Jos on meitä en kokee. Sussa on kaikki täysin kontrolli. En halua taas sun kanssa olla. Kiitos Revo! Mä jätän teitä vielä, kun ollaan Bono-settiin ihan hetken kuluttua, mutta tässä vaiheessa seuraavana kipinöivät mikit. Isokäsi JB! Aivan mahtavaa! Älytön meininki! Älytön meininki! Oikeesti kukaan ei kerro teille, kuin vaikeeta on mennä tästä tähän. Huippufiiliksistä oot keikalla keskustassa, Revossa, paikassa, jossa hyvin harva on päässyt esiintymään. Seuraavana päivänä muutat porukoille. Tosiaan valmistuin 16.12. Tradenomiksi Jamkista, ja seuraava järkevä siirto, jonka koin, että voin tehdä, oli muuttaa takaisin tänne lapsuuden kotiini omaan tuttuun huoneeseen ja miettiä seuraavaa siirtoa täällä sitten rauhassa. Tässä vaiheessa mä haluan kiittää... Mitä mä haluan kiittää? Ootapa. Tässä vaiheessa mä haluan kiittää Eemeliä. What up? Se on äitis lempipoika täällä. Siitä, että on toiminut mulle sellaisena esimerkkinä. Kuka vittu Eemeli, hä? Joo. Taas voi leikkaa toinen sitten vittiin. Ja niin kuin kannustajana ja ylipäätään ollut siisti nähdä vierestä, kun toisella on hullu drive, niin kuin tehdä sitä omaa juttua ja onnistua. Mä veikkaan tää makselee, joten en pistä pohitteeksi siitäkään. Joo, Joni leikkaa tuon. Ja miten paljon sitä varten niin kuin tekee töitä ja myöskin niin kuin vetää muita siinä samalla mukanaan ylöspäin. Niin iso kiitos Eemelille. Ilman Eemeliä en olisi kyllä varmaan koskaan julkaissut yhtään kappaletta tähänkään mennessä. Ja nyt on kuitenkin 6 biisiä pihalla puoleen vuoteen. Niin olen ylpeä itsestäni ja olen kiitollinen Eemelistä. Kiitos Eemeli. Kiitos Pinjalle, että varsinkin tuossa loppuvuodesta niin kuuntelit mun kriiseilyjä noitten mun promojen suhteen. Tuli vähän yliajateltua ja vittuunnuttua siitä, että en keksi mitään niin kuin järkeviä promoja tuleville biiseille. Mutta muistan, miten hyvin Pinja sen kerran sanoi, että mietin nyt hetki, että vuosi sitten sä niin kuin kriiseilit, kun sä et uskaltanut julkaista sun musiikkia, ja nyt sä kriiseilet, kun sä et tiedä mitä promoja sä teet sun biiseille. Että eikö sulla tullut aika paljon eteenpäin, ja se on kyllä ihan totta. Se oli tärkeää kuulla siihen kohtaan. Kiitos myös Akelle ja Konstalle, että olette halunnut mun kanssa laittaa niitä toistoja sisään, tehdä biisejä ja sparrailla ja pitää niin ylipäätään hauskaa musiikin kanssa. Kiitos Severi, että oot jeesannut kuvaamaan ja ideoimaan noita sisältöjä ja promoja ja musiikkivideoita ja mitä ikinä. Olet loistava. Kiitos Leeville ja Antille keikkojen teknisestä onnistumisesta. Ilman teitä niin ei olisi tapahtunut varmaan yhtäkään JB ja Emeli keikkaa tänä vuonna. Kiitos Sakulle, että oot innostunut soittamaan levyjä ja halusit meikäläisen keikolla tulla pyörähtämään. Kiitos Onnille, että oot ollut ottamassa stillejä keikoilta, promokuvauksista. Ihan niin kuin hitto, että oot hyvä siinä mitä teet. Jatka samaan malliin.
Kiitos Lassille, että olet lähtenyt tekemään mun kanssa yhteistyötä musiikin kanssa. Kiitos Mappe Sara, että tulitte fiittaamaan biiseille ja niistä tuli teidän avulla paljon parempia, mitä mä olisin niistä yksin pystynyt saamaan. Sekä tietty shoutout Oskulle Härkäfest Pyroista. Joo, ehkä siinä on niinku shoutoutit tältä vuodelta. On ollut siis todella paljon muitakin ihmisiä, joita haluaisin tässä mainita, mutta jokaista ei vaan pysty. Kyllä te tiedätte, kuka on ollut apuna ja kuka on. Niin, kyllä te tiedätte. Ylipäätään nyt alkaa sellainen uusi luku omassa elämässä, josta en oikein tiedä, mitä se on, mutta otan sen vastaan innolla. Pitkästä aikaa semmoinen hetki, että ei tiedä mitä tapahtuu, niin täytyy tai saa asennoitua niin, että mitä vaan voi tapahtua ja kaikki otetaan vastaan. Hyvät huonot asiat, kaikki otetaan vastaan. Mutta koska asiat muuttuu kuitenkin, niin miksei muuttaisi niitä lisää. Oma henkilökohtainen tavoite tälle vuodelle on kehittyä musiikin tuotannossa. Tähän asti mä oon tehnyt mun biisit vaan silleen, ottanut YouTubesta biitin ja sitten tehnyt voksut siihen päälle ja sitten miksannut noin 3 viimeisintä kappaletta itse. Ensimmäisen kappaleen miksasi Ola, kiitos Ola siitä. Mutta tämän vuoden tavoite on viedä mun osaaminen, musiikillinen tuotanto-osaaminen seuraavalle tasolle, ja tavoitteeni on julkaista tänä vuonna 1 kappale, jonka olen itse tuottanut alusta loppuun. Niin. Treeniä. Ennen piti jengiä vakuuttaa, nykyään kenkiä vakuuttaa. Ennen piti selviä avuttaa, nyt mun keikoa vakuuttaa. Ennen piti kynnelle valuttaa, nykyään tehdä sitä vakuuttaa. Toi on niinku se, mitä se niinku on silleen parhaimmillaan. Toi on niinku tää best of the best tähän asti. Suurimman osa ajasta tää näyttää enemmän niinku... Äijä, mistä kuulostaa näin vitu hirveä? Bro, we ain't making out of the hood. Aika tehdä leipää. Juuri pelattiin pleikkaa, nyt on meidän. Kehän sisäpuolella, ne ei näe koko kenttää. Katot kärkeä, siksi juokset päin seinään, tultiin pelloilla. Aika tehdä leipää. Junnut pelattiin pleikkaa, nyt on pleija. Soket ei näe, kun painetaan pleitä. Ei paskoi tekeleitä, vaan nyt on meidän. Älä mene sinne!